Ai niin, tää oli hienosti. Ai melkein. Sami naurattaa vielä. Tuu pois siitä kohti, koska... Koska se mentää vittu noihin renkaisiin, se ei nyt yhtään kato. Mahtavaa. Matka lentää. Haittaaks mä ollut, että se YouTubeen? Äitiä tarvitsee savikylpyä, kauneshoitola on tässä samassa. Sä joudut sitten Sami Facebookiin, YouTubeen. Tuo YouTube on edes täällä. Varovasti. Joo. Anna! Tarvitsee aina uskoa, mitä se setä En kestä. Äitin kauhu ja painajainen. Liikkeet! Siinä vaan 14-vuotias painaa 2,5 alla. Hyvin kuulee, kun kura lentää. Kato, mulla on näin pieni. Ajatus samalla, kun se vissiin raksii tuolla peltoon, niin saisi sitten perunapeltoon. Huomi lentää. Ole sinä hyväsi. Niin, siis ootko kuranaama? Mopolla meidän piti ajella, se on siinä se seisoo mönkkäri vei voiton. Täällä on vaan jotain paskaa. Pysäytä ja laita vapaalle. Ihan vaan poljet sinne alaspäin ja sit sammutat ja otat ton mopon käyttöön. Virtaavannesta käännät toiseen suuntaan, noin. Nyt otat ton mopon tosta ja lähdet sillä ajamaan. Muista se kytkin sitten. Ei, kun tossa tiellä. En mä päästä sua tonne. Se on... Äiti saa vielä se pojan niin... Kura. Mikä tää on? Niin. Ole sä ainakin hiljaa. Niin, laita se vapaudelta. Vielä yksi alaspäin vielä. Pikkasen ylöspäin. Noniin. Sitten bensahana edelleenkin on kiinni. Elikkä bensahana oli... Se on tuonne. Joo. Nyt kun se on varataisilla. Hiljaa. Tässä on akku vähän tyhjä, mutta se haittaa. Kaasua ois laittanut vähän enemmän, niin se olisi laittanut. Tää sukkaa. Mitä se ajatus lähti? Mitä se ajatus lähti? Äidillä on lompakko auki bensaa. Hyvä. En mä usko, kyllä Sami osaa aika nätisti ajalla, että...
vesipasseja. Täytyy sanoa se, että vähän rauhallisemmin. Toi koivu rupesi lähentyä aika liikaa. On käynyt rauhallisemmin, kun oli ton verran tosta koivusta. Niin, vähän rauhallisemmin. Mä otan vaan tosta tommosen. Nyt on joku 5 minuuttia mennyt vasta. 6 minuutin. Ja kato, mä voin vetää puolen tunnin tästä. No niin.